Nyt ollaan Oskunpoja kanssa ja Keron kanssa ja Laikan kanssa. Tämmöttelä kuin Saarijärven autiotupa Reisjärvellä Peuranporun varrella. Ja tossa on tosiaan sauna. Ja täällä löytyy tommonen takka, mitä ollaan lämmitetty tossa noin. Illemmalla mennään saunomaan sitten ja täällä tosiaan nukkuu sen kaksi henkilöä. Ja tuon näköinen on tää saunamukki. Järvi on tässä ihan vieressä ja 2015 mä oon täällä kans ollu ja tuon näköinen toi mökki. Tän näköinen on tämä saunan eteinen. Kyllä se Reisjärven autiotupa on siistimpi ja parempi ja se mökkikin on paremman näköinen kuin tämä. Tämmötteet tunnelmat täältä.